Tässä videossa me mennään 400 euron pösöllä Keski-Suomeen, ja sitten loppumatkalla pösö rupeaa tekemään hidasta kuolemaa. Janoinen Kiisu. Lurps lurps. Hyvää huomenta, rakkaat lapset. Arsi pisti mulle viestiä, että haluutko lähteä vittu Ylivieskaan. Mä sanoin, että ok, lähetään, kuulostaa tosi helvetin hyvältä. Niin kun yksi ongelma, me mennään Arsin pösöllä, ja mä en usko, että se kestää sinne asti. Mä niin kuin hyvin syvästi epäilen, että se vitun paska ei kestä sinne asti. Että niin kuin kontekstiksi me yritettiin ilmata siitä jarrui. Sitten kaksi niistä jarrun ilmauspulttipaskoista vaan vääntyi niin kuin pyöreäksi, kun niitä yritti avaa. Ja yksi niistä lohkesi kokonaan irti. Sitten me hitsattiin takaisin. Mut kontin luukkuja ja... No, vittu ei aukee. Oikeasti lupaava alku matkalle, kun takakontin luukku ajoo. Huomaa, että pössö on hyvä auto, kun pitää olla näin vitusti työkaluja. Sitten meillä on täällä Edi, lisää Edi. Siellä on sämpylämies. Me ollaan jossain tuolla. Vedetään takas tosta noin. Hei, täällähän on talojakin. Tai joku pieni lähiö. Vähän kuin Sointula. Ihan pois kotiin tullut. Onks täällä Mustalahden jedimestari jossain? Yeah. Mikä on mielipide tähän mennessä pösöstä? Ihan vitun paska auto. Ihan vitun paska. Oikeesti mua pelottaa koko ajan, että ajetaan kolari tai lahot. Oli vitun hyvä, kun yritettiin pysähtyä tossa, niin ei ihan jarrut toimi. Yeah, fuck jarrut. Ei jarruja tarvi. Kuinka paljon teitä häröttää se, että me niinku kummatkin kuvataan videota yhtä aikaa? Arsilon kanssa kanava, että siinä on linkki deskissä, mutta tää video varmaan tulee tosi paljon meemmin kuin mulla, koska Arsi on laiska paska. Jotkut autot syö bensaa, jotkut dieseliä, jotkut vähän öljyykin, mut pösö syö jarrunestettä. Tää vähän tuoksuu palaneella. Se on normaalia, tää on muoviräjähde. Siis Suomen pienin K-market on ES. Agreed, paljon maksaa. Euro 60. On Pirkkalas halvempaa. Jep, niin on Sointulassakin. Yksi kappale suloisa suklaa. Nytten testii. Siinä on suloisa suklaa. Ja hyvä jäde. Siis miksi täällä päin bussipysäkit on tämmösiä vitun koppeja? Tuolla oli edellinenkin bussipysäkki, vaan tommonen koppi. Täällä on punaiset noin ihme liikenneboksit. Sit tuolla on tommonen ja sit tuolla on se iso kirkko. Mä otin tänne mukaan vittu lompakon, avaimet ja puhelimeen ja kamera. Sit Arsi sanoi, että joo, me jäädään hotelliin yöksi. Silleen, että joo, vittu, ihan vittu kiva. Oisin voinut ottaa jotain niinku esim. Laturiin, mut ei tarvii sen. Tuolla on joku vihreä alieni tiellä. Onko se alieni vai työukko? Se on jännityksellä selviää. Se taitaa olla työukko kyllä. Joo, oli se. Nyt me ollaan Sääksmäen sillalla. Tultu. Kohta ollaan tuolla Toijalassa. Tuolla palaa. No niin, nyt ollaan uimarannalla Arsin kanssa menossa uimaan. Tämä on kusitauko. Täällä on puitakin. Oho, vähän on syvää. Kohta tipun tänne kokonaan polvia myöten. Tää kyllä oikeesti ehkä oli optimaalisin kusipaikka, mut täällä on varmaan joku jumpscare, kun mä avaan tää. Vessapaperi on loppu. Haloo? Haloo? Mä asun täällä. Ihan hyvä paikka. Miksi? Täälläkin on vittu kuvauskolo. Kattokaa, sieltä tulee traktoreita. Me ollaan siis nyt täällä vitun perseessä. Siinä on Arsi. Täällä ei oo autoja, täällä on traktoreita. Täällä kukaan ei näin mä omista autoa. Kaikki vetää traktoreilla. Jotain jonneja. Siis vitun boss. Mitä? Ja nyt tosiaan olemme Kinnulan K-marketilla. Koitamme saada yöpaikkaa. Moro. Tässä Arsi. Nyt me mennään metsästään ruokaa, ollaan saatu yöpaikka. Ja sit Arsi sanoo omalle videolle samat jutut uudestaan. Tää on niinku tosi hyvä juttu oikeesti. Mä nautin tästä, että täällä on vaan boss-ukkoi niiden traktoreilla. Et paljonkohan tommonen vitun paska kuluttaa? Mut siis tommonenhan maksaa ihan maan perkele. Jep, oikeesti traktorit on aika flex. Tässä on ravinteet, joilla aion selvitä. Tilli, kermaviili ja... Ristorante. Me aiheutetaan julkista pahennusta.
Ei keksitty mitään muuta, niin ollaan nyt popittamassa täällä salen pihassa. Tää on mitä täällä kuuluis niinku tapahtuu. Ja sit tästä ajaa traktoreit koko ajan ohi. Et oltiin 500 kilsan päähän kattoon traktoreit. Ilo olla Pohjanmaalla. Kyseinen herrasmies tuli jutuille S-Marketin pihassa. Tai siellä päin S-Marketit on saleen jostain syystä. Ja lisäksi kun mä kerroin mun MyStoryssa, että mä olen niinku paikan päällä, niin sitten mut kutsuttiin ainakin johonkin kahteen kotibileisiin. Ja sitten useampi ihminen pyysi mut baariin. Mutta meillä oli kiire nukkumaan. Olemme saapuneet hotelliin. Tässä on meitsin huone. Ihan vitun luksus. Täällä on vittu ruusuki. Siellä on meikä mandoliini. Sitten tuolla on Arin ja Tytyarin huone. Tuolla nukkuu joku vittu kuuluu kuorsausta. Tässä on tämän Irran herkkuateria. Siinä. Nyt mä oon täynnä. Mä heitän nää loput vittu. Juu, meitsi ei ottanut puhelimen laturiin mukaan, niin meillä oli pelkästään tuo johto. Siis me tajuttiin, että meillä ei ole seinäadapteri, mut vittu onneksi tänne telkkari meni USB. Siitä se lataa jumalauta. Ja Jusu, mä ajattelen sua aina. Oi Jusu, oi. Mietin sinua aina öisin. Miksi et vieressä ole? Haluan vain sinua. Oi, sinä Jusu. Ihana ja kaunis. Hyvää yötä. Huomenta. Keski-Suomessa kello on 10, no kohta 11 paikallista aikaa. Tää on leikit niinku enemmän joku vitu rippileiri kuin hotelli. Et. Ihan vitu hyvä. Ihan siis vittu mahtavaa. En oo koukussa kofeiiniä, mutta en oo juomatta kuppia kahvia aamulla tai särkeä päätä. Oon yrittänyt lopettaa, mutta en oo onnistunut. Ja en enää ikinä lopeta kahvin juomista. Veikkaat, että maistuu kahvi tästä keittimestä. En mä tiedä, siellä oli ihan default makusta kahviikin. Olikohan se joku... No, tää on skämmi, tässä lukee kultakaatteja. Näin se oikeesti ollut. Juhlamokka on tuolla. Mut mikä juhlamokka? Ei, tää on ripuli. Tää ei oo kunnolla pahdettua. Skuffed pilalla. Lähetään himaa. Miettikää, jos olisitte tää jätkä. Mietkää, jos se olisi tehty tuolla. Painetaan vittuun tästä keilahallista. Matkan seuraava määränpää ei ole tiedossa. Juu, ei kyllä mitään hajoa mihin menossa. Noniin, jännitys, käynnistyykö se? Vai jäädäänkö tänne? Voisin peikätä, että jäädä. Uusi yö. Ei ehkä. Oho. Kyllä se vähän epätasaisesti käy, mutta käynnisty kuitenkin. Tää käy aina aamuisin epätasaisesti. Epätasainen pössi. Tässä on joku vitun mörkömaa, ollaan nyt menossa Heseen, mut kelakkaa, et niin kun on oikeesti paikkoja, et oltu niin kun yli 2 tuntia ajomatkaa lähimpää Hesburgeriin. Et niin kun mitä vittua, et mä oon asunut mun koko elämän alle 10 minuutin ajomatkan päässä Hesestä. Ensin tulee joku 100 kilsaa suoraan, sitten yksi käännös ja taas 70 kilsaa suoraan. Ja... Haluaisin ilmoittaa, että nyt se pösö hajos, no ei vielä se liikkuu eteenpäin, mutta siellä palaa joku vikavalo ja tyylin tehot katos, että onks siellä vittu turbojahda enää tai jotain muuta hauskaa trollausta. On tää kyllä juu aika lämmin aina. Kato, onks siellä jäähäri? Mä haluan jonkun pitkän kepin, millä mä avaan sen. Mä aina avaan sen kuumana, vaan silleen varovasti vaan jolvaa vittu. Ilmakuvaa lahoavasta pösöstä. Ja olemme täällä. Jee. Yeah. Koitamme nyt tehdä niin, että me koitetaan nyt ajaa aina hissuksiin. Sit jos tää vittu rupee lämpää, me aina pysähdytään. Ja jos tää vittu lahoo tänne, niin soitetaan kyyti jostain. Et vähän vituttaa vaan, jos joudutaan venaan joku 3 tuntia, että joku tulee hakee, mut ei kai siinä sitten. Täällä me ollaan nyt ajettu puhallus täysillä ihan hissuksiin. Radiohajos tyyliin, me ei kuulu muusat enää, et vittu hyvä auto oikeesti. Hese oli kii. Nyt me mennään syömään kebabia tai jotain semmoista. Siellä on pizzoja. Nyt Arsi yrittää näistä bokseista ulkopuolelta päätellä, mitä siellä sisällä on. Joo, täällä niinku näyttäisi olevan jopa ihmisiä. Kattokaa, siellä kävelee ihmisiä. Niin kuin... Oho. Tää on ihan vitu hyvän näköinen. Ai saatana. Tää helvettiä. Huhhuh. Ja muuten oikeesti. Hei, vittu mikä skämmi. Onks sulla Jusu valmiiksi paloteltu? Juu. No meillä ei. Haistakaa vittu. Mitä helvettiä? Odotamme taas, että pösö jäähtyy. Me ollaan jo... Juupajoella vittu. Tunti enää.
No niin, öljyt on siis tosiaan ihan saatanan lopussa. Tai no, Pösö sanoo, että öljyt on ok. Pösön sähköinen sensori sanoo, että ne on ok, mutta dipstikki sanoo ihan niinku eri asiaa. Et mä en tiedä yhtään luottaisinko mä tohon vitun Pösön sensoriin. Mutta me selvittiin tänne, haemme lisää öljyä ja sitten jännityksellä odotetaan, kestääkö Pösö perille asti. Janoinen kiisu. Lurps, lurps. Ja ohi. Ei kauheesti. Vittu se on lämmin. Ihan kun me edettäis jotenkin vähän verkkasemmin kuin muu liikenne. Siis äijät, me ollaan tausilla jo. En ois kyllä vittu ikinä uskonut, mitä helvettiä. Siis 4 tunnin ajomatka ajettiin 8 tuntia, mutta me vittu onnistuttiin pääsemään Pirkkalaan. Mä en ois vittu ikinä uskonut. En ois vittu ikinä uskonut.